Jerpi Skut! Revot ja reiskä, päivää vaan kaikille! Pystytkö tää poraamaan tai mitään kämmöistä poraamaan? Joo, tehdään testi. Meillä on täällä aika pystyä poraamaan, mitä vähän varovaa. Pystyn rasia poraamaan. Pystykö rasia poraamaan, mutta mitä pystyy poraamaan? Metaali, ainakin pystyy vittu poraamaan. Lääkkeen koko aikina näin sitten tee. Mitä me tehdään nyt testejä? Mä halutaan tehdä testi. Ajoiko tää masikatte? Ja näkee tämä. Mä en vielä pelkään tuota, että tää hajoo kyllä. Voi lasia muuten poraata. Sitä ei oo kysytty ikinä, kyllä mun mieleen tullut. Kun puuta pystyy poraamaan ainakin vitsi. Puuta poraat vaikka. Tuonne reijän ne. Muu pystyy poraan reikä, pystyy poraan. Pystyykö lasi poraan reikää? Muovi pystyy poraan reikää, pystyykö rasi poraan reikää, jos lasi pitää poraan joku reikä poraan lasi. Onko erittäin lasi poraa joku olemassa? Sitten minä. Ja pystyy poraa tänne. Niin pystyykö tää? Ei ole milläkään lampu. Tämä on ajattu lampu hajottaa. Tää on siis vaan suojata vituisilla siiruilla. Ja sitten mä aloitan vituisilla siiruilla. Äätämä, mutta kestävä on lampu kyllä. Mä ninnän nunnat. Paparastit ja pommat ja mammat. Tää on vähän helittää, mutta hei pieni kauko. Joo, nää on nyt tutkittu tämä, että lasia ei voi vittu. Ai hetkellä tällä kainolla. Noppaa voi kyllä hajottaa, mutta ai tällä noppaa. Mutta lasia ei voi porata.
Aika hetkellä. Hetkellä, mutta... Asia aina voi hajottaa. Hajottaa. Mulla on lasi täällä. Enää, mutta mä hajotan täältä. Mitä hajoo? Iskun voimalla hajoo. Mut hajoo se muutenkin lasi. Varmaan sitten, jos teet iskun voimalla. Mutta lampu on tän näköinen. Ja järpesi kuusi. Jarpis kuin remontireska. Näyttää kyllä pallo. Pallo jää reikä. Tästä. Vauhdista pois, vauhdista lisää. Mutta tämäkin voi hajota. Tämäkin voi hajota tälleen. Ja siihen tulee lasia lisää. Tässä lasia voi porata, jos on lasipora. Kuulemma minä olen kanssa tämmöinen lasipora. Lasiporalla pystyy poramaan tuon lasipan perinettä. Pieni. Mutta mistä lamppu tehdään? No se tehdään A-lasista, B-muovista. Mutta tämä on laadettu lasista plus alumiinia, mikä on tätä no, metallia ja alumiinia. Alumiinia, mitä ollaan alumiinia varmaan tämä. Mökkämää alumiinia. Mikä muuta ei voi olla alumiinia. Mitä alumiinia täyttää. Alumiini. Ytikö yli nopeis alumiini tähän. Metaali ei voi olla metaalia, kun metaali on vähän jäykempää kuin alumiini. Ohut alumiini. Mitä ei ole metaalia. Metalli on jotain näytönpäin, on ihan pakko metalli, mutta on metalli silloin. Okei, metalli ja alumiini. Yhdittävänä, mutta joo. Kyllä. Mutta jos halutaan ihan rikki tää kokonaan, niin mitä sitten tää toinen osa on täällä? Tämäkin on vaan lasia. Lasi on tehty kivestä. Mutta mitä metalli on tehty?
Lasi on tehty kivestä, mitä metalli on tehty. Kaikki tehdä metalli on tosta tehdään. Täällä pisikuut remontireikä lähtee poistata. Moi moi!